Hirveen. Hampaaton läski on täällä maistamassa Adrian Wilhelm Summer Sausake. Simishurria. Täällä on ainesosissa, että täällä on myöskin jallupenaa käytetty. Niin tuota, teistä hammas, minkälaista tämä on, tämä jotain uutuuskyrsään. Piti ottaa testiin. No tuoksu on kyllä ihan miellyttävä ja tuolta se näyttää, siellä hirveästi jotain pisteitä, mustia pisteitä. No, maistet hampaissa. Ja kun mauste tässä maistuu. No, ei tämä kyllä paha ole. Mutta ei tällä kyllä minkäänmoista ei potkuakaan tule. Tämähän mauste tuohon. On tuota korianteria ja juustokumi varmaan. Lihapitoisuus on 75%. Se oli jotenkin vähän hettymys nyt minulle. Kyllä tiedän, mikä toi simishurri on. Varmaan tää on ruotsalaista, kun hurri siellä lopussa, mutta... Mausteita tässä paljon on, mutta ei sitten potkua tippaakaan. Tätä nyt syö enemmän kuin selkää saa ottaa. Mutta pettymys oli mulle, että niin tommonen aika keskitason makkara, että ainahan arvosnaksi 2,5/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni Märlin Jussin isetea. Noin, olokaahan ihmisiksi. Se on morjes.